moi täällä! Ja tänään video on auttamassa mua kuvaamaan tää video! Moi! Ja... Vili, minkä takia sinä kuvat tulee alakantti? Eikö niitä alakantti lihottaa? Ja minä en oo lihavaa! Mut mä oon tälle lyhyt! Kuva tälle! Joo, tuolle saat koko video sitten. No... Miten sun käät tärisee noin paljon? Tämän takia, Vili, sun pitäis tulla sinne salille minun mukaan! Iskä sanoi, että mä rupeen liikaa treenaa lihaksi, että mä en kasva tästä enää. No siihen sulla ei oo kyllä varaa. Mut tämän päivässä videossa, Toni Jarmo, minä kerron teille, että kuinka oot alppa! Niin kuin minä! Jos sä haluut oo alppa, niin minä suostelen käyttämään hihatonta. Kun sä haluat esitellä sinun kainalokarvoja. Meinaan kainalokarvat on alfan merkki. Vai mitä, Vili? No, entäs Toni, ei kasva vielä kainalokarvat? No sitten minä suosittelen, että hommaudut johonkin kainalokarvojen siirtoleikkaukseen. Tuolta sinun päästä otetaan hiuksia ja laitetaan niitä tuonne kainaloon, koska kyllä nyt alfalla pitää kainalokarvat olla! Ja beta hommia jos ei oo! Mä kyllä Toni ideeni voi enemmän Sigma-mieheksi tai pojaksi. Mikä? Se on minun main Overwatchissa! Alfat ei kutu ketään iskäks! Sillä sä kutut jotain iskäks, niin sä asetat se automaattisesti itses yläpuolelle. Sen takia minäkään kutu minun iskää iskäks, vaan kullervoks. Tää on kutui ennen kuin se kuoli. Siis kuoli minulle! Mutta niin, eikö sulla ole Jaakko tallennettuna sun puhelimeen no, iskäks? No, hiljaa, Vili! Iskä... Jaakko soittaa! Nyt Vili, elää kuvaa tänne! Alfata pitää hyvää huolta vartalosta! Koska pitää näyttää alfalta! Että jos mä oltais tuolla luonnossakin vielä, niin... Kyllähän siellä se lihaksikkaan ihminen kaikki muija. Se on kuitenkin tuli aivan kuivassa kunnossa, jos vertaa niinku mitä Arnold Schwarzenegger näytti silloin, kun se oli Mr. Olympi. No en oo kohta, Vili, enää, kun mä en tuosta 2000 punnerusta helppo! Et sä tuli saakaan? No, turpa kiinni, Vili, saan! Kaho, kuvaa tää! Yks! Tehän se eteis! Teet sä kahden punneruksen seteisenä? Älä Vili kuvaa tänne! Mitä nää Vili... 2000 punnerusta tehtyjä! Tsekatkaa pumppi, Toni Jarmi! Tuo on aivan selvästi Toni, mikä mun aamies asuu. Mä oon aika varma, että viime Halloweenina, kun mä menin karkkia kepostelee, niin mä tilasin mun Captain Amerikaa asu alle tommosen punanaamiosta. Vili nyt turpa kii! Okei, tää on pumppi! Kaikilla alfalla on tällaset lihakset! Nyt mennään eteenpäin, okei! Haluut sä ottaa taas sun kuitenkin? No vähän halusin, kun täällä on kuuma, mutta en minä voi enää, kun alfat pitää myös mielessä kunnossa! Ja millä minä tykkään pitää pääkopaa pumpissa on pelaamalla shakkia! Joten nyt, Vili, otetaan yksi ottelu! Minä aloitan totta kai. Okei. Okay. Paska siirto! Nyt tää ottaa huolella kyytiä! Se on sakki Matti, Toni. Mikä sakki Matti? Se on sakki Toni! Eiku, sä hävisit Toni siis. Mä voitin mun kuningatar... Sinä et tiedäkään sitä sääntöä, Vili, että kuningas voi liikkuu ihan miten tahansa täällä laualla, niin se voi vaan hypätä täältä ja... Näin sä voit tuolle väistöliikkeitä tehdä! Eikö sä voinu hypätä miten tää on? Näin sä voit tuolle! Nyt kuoli! No niin, kuoli! Toni voi voitti! En mä Toni tiedä, etä... Älä nyt kyseenalaista minua, Vili! Minä oon tässä Grandmaster! Mä muuten Toni on Grandmaster siinä Overwatchissa. Siinä Sigmalla nousin. Miks et kärri minua? Alfata herää myös aina 4:ltä!
Viili, mitä sinä täällä teet? Kello on 4, Toni. Miks meidän pitää alkaa kuvaa sitä videoa? Niin 4:ltä! Niin siis kello on 4. 4:ltä iltapäivällä! Alfa nukkuu 4 asti iltapäivällä! Kovin monella on mahdollisuutta nukkua töitä ja koulun takia 4 ilta. Kovin moni ei olekaan, Toni boy! Nyt me Vili oikeistuu 4:ltä takaisin. Petoimpia asioita, mitä voi tehdä, on kusta istualta. Joten alfat, kun se aina seisalta. Tuu Vili, otetaan tähän kuvituskuvaa tähän väliin. Mut se nyt oli ihan fressi, että sä oot kuitenkin aikuinen mies ja mä oon niinkin lapsi. No, anna se kamera tänne. Ootas. Pottoni voi kusella. Ootko sen sinne oven takana? Mitä? Me pois sitä oven takaa, kun iskee ujoa pissaa! En mä oo enää oven takaa. No niin nytte! Ai saa jo huonosti! Nyt on kusta kaikkialla! Kaikista alfoilta mitä sinä voit tehdä on keulia polkupyörällä. Sillä mikä ei oo niin siistii ja aiheuta ihmisissä semmoista wow-efektiä, kun se kun joku vetää keulien ohi. Nyt minä näytän teille Toni Jarmi, kuinka keulitaan niinku alppa. Meidän kun otat ja keulit vähän siellä sun kouluspihalle, niin kyllä kaikki tietää, että kuka on niinku äijä. Tästä lähtee, kaho! Varovasti Toni sitten! Lähä huua tommosia beta-huutoja sieltä. Näetkö? Kyllä kun tämmöset skillit viet siellä koulupihalla, niin kaikki on kateellisia. Kuvaa Vili hyvin. Jos tää näyttää paskalta, niin se on vaan Vili-kuvaus. Se on niin perseistä. Näetkö Vili, miten kauan mä keulin? Näetkö? Alkaa sulla tuo kotiin tulla aikaa? 7! Tää video on vielä ihan keskityli. Mulla on se oikein 500 asiaa tähän vielä. Ai! Ai! Vielä kuvat tulee taappa! Nyt otetaan Vili vaan minusta kuvaa ja katsotaan. Sit se editoi ja laittaa sen vaan liikkuun, niin se näyttää tätä kuvaa. Ei se tule. No kyllä se tulee nyt. Älä kyseenalaista koko ajan. Siis ota minusta valokuvaa. Ja nyt kun sinä osaat keulia, niin nyt sinä saat kaikki naiset. Ja loppujen lopuksi millään noista aiemmista neuvoista ollut mitään väliä, koska kaikista alfoja se, jolla on eniten naisia. Vai mitä, Vili? Siis, hyi! Tytössä on tyttöpöpöjä, Toni. Mitä? No mitä oireita ne tyttöpöpöt aiheuttaa? No mä oon ymmärtänyt, että se kuolee. Jos altistut. Ei! Ei minulla on ollut niin miljoonia naisia, minä kuolen varmasti. Ai ei mennään viimeiselle ehtoolliselle. Älä kuvaa enää, laita poikki. No oliks minulla oikeesti yhtään naisia? Mitä? Mitä? Ette sä kuvaa! Ei Vili, pistä se kamera poikki! Tulee aivan!